Mä oon Rantala Henri ja Koneurakointi Henri Rantala on yrityksen nimi ja energiapuu korjuukohde Kuhmoisissa. Joo, eli nyt on uusi JAK 300 B-malli käytössä ja koura on äärimmäisen sirokompakti ja sitä lisämaustaa vielä sitten tää uusi keräilijä. Keräilijän kapasiteetti on käytännössä sen kokoinen kun on teräkin, että se mitä terä pystyy leikkaamaan, niin keräilijällä pystyy keräämään. Et se tehostaa huomattavasti tekemistä ja muutenkin koura on voimakas ja siro helppo käyttää. Ja sitten tietysti lisämausteena on uutuus e-boosti, eli joka nopeuttaa vielä työleukojen nopeutta. Mutta lukuina jos ajattelee tai jonkinnäköisenä muuna, niin kyllä se ainakin puolet nopeuttaa. Totta kai riippuu mitä aina tehdään, että jos isoa puuta tehdään, niin ei määräänsä enempää, mutta pikkurisua kun kerätään, niin on todella nopea ja helpottaa työtä ja tuottavuutta. Eli e-boostia on testattu viime talvesta lähtien tähän päivään asti ja käyttökokemusta on kertynyt useita satoja tunteja sille ja kokemukset on ainoastaan hyvät. Se todella paljon nopeuttaa ja helpottaa työntekoa.